Heitos kaikille, tässä on Boy 14 ja tänään me on Clash Royale Chest Opening video. Ekana mulla on joku pari boksia. Ekana tämä täältä en oo ikinä saanut mitään hyvää. 2 tähän aivan surkee. Pikalle eläjaksa 1 mä tarvii. Sitten vähän parempi, mutta ei mikään paras, 5. 2600 kultaa, jousiampuja 15 en käytä. Pyöveli, no 1. Tykkiin 92. Hautakivi, no ei oikein ketään, jota mä käytän. Sitten täältä mä ostin tää. 4100 kultaa, 34 jokeria, harvinainen, rakettiin, Hog Rider please, please Hog Rider. Ei. On raketti, ihan hyvä. Se tarvii 6. Joo, mä ehkä vähän parantelen tätä mun dekkiä. Mä ehkä tän otan. Minkä tilalle mä ottaisin sen? Kuinka paljon se on? 5. En mä ota sitä. Tykki on 3. Mä otan tykin. Päivitetään se. Tohon noin. Nice. Saako täältäkin jonkun boksin? Aika hyvä. En mä tiedä oliko mikään taktinen, mutta täältäkin tuli 7. 1300. Please Hog Rider. Hog Rider. Lepakot. Hog Rider. Hog Rider. Ei luurangot. Hog Rider! Ei, nyt Hog Rider. No, 100. Ihan hyvä. 100. Päivitetäänpä se. Hei. Jos mä päivitän kaikki mun nämä, niin saanko mä ton seuraavan? Sitä enemmän se maksaa, sitä enemmän saa. Mikä maksaisi täällä paljon? 150, 154, 100, 400. Velhon, siitä saa 25. Tosta, kuinka paljon tosta saa? 25. Sen saa uudestaan vielä, sitä saa 50. Sitten toi on varmaan paljon, 25. Vielä kerran, niin se on 100. Joo, siis mun tää... Tätä mä oikein... No, tätä mä ehkä enemmän ja tää maksaa enemmän. Sitten vielä... Onko se... Sainko mä sen ja... Ei, vielä kerran pitää. Tolle nyt saatiin uusi boksi. Älä jaksa. Pitääkö mun vielä kerran? Joo, vielä kerran. Oikeesti. No niin, nyt vihdoin mä saan. Jos mä en saa. Saan. 15 taso. Ja taas boksi nyt, jos ei tuu Hog Rideria. Lentohärveli, välkyrä, please Hog Rider, ritari tuli, mutta Hog Rider, en mä jaksaa. No joo, oota, mä joo jokeri, mutta en käytä. Okei, mä päivitän kaikki täällä. Mä sanoisin, kun tapahtuu jotain. Laitan päälle. 2000 years later. Joo, siis nyt tapahtui jotain. Siis tuolla oli 1 luuranko ja pyöveli. Pyövelistä tuli 200 ja luurangosta tuli, mikä sen nimi on, joku 100 se. Niin katsotaan. Nyt on kyllä paljon ollut näitä bokseja. Pystyykö näistä edes tulla Hog Rider? Tuli!
Joo, siis mun on pakko keskeyttää tähän. Millä tuurilla, just kun mä oon sanomassa, voiks tästä tulla Hog Rider? Ja sit heti tulee. Millä tuurilla? Mun mielestä one in a million. Kommentoikaa alas. Yes! Ja hyvä, että mä saan näitä kortteja, että mä voin päivittää näitä. Toi oli tosi hyvä. Tosi hyvä Hog Rider. Tohon noin. Sitten päivitetään näitä. Nyt mulla ei ole paljon jäljellä, mutta tässä varmaan saa 100 se. No joo. Mä en kyllä tätä seuraavaa saa. Ei, onks mulla enää ketään? Ei. Mulla ei oo ketään. Mikä tasa mulla? Korttitaso 2. Joo, mut nyt mun dekki on vähän parempi. Mitä? Mä laitan tän tohon. Mut eiks nää? Vitsi, mun pikkuveli tuli. Joo, sillä on nyt ei asia. Joo, mä en tiedä oikein mitä se teki. No joo, testataan tätä mun uutta dekkiä. Toivottavasti tulee jotain tältä dekiltä. Vitsi, tolleen sitten toho toi musketti. Tää on mun taktiikka aina. Okei, tykki toho. Toi oli kyllä aika huono paikka tykille. Pikkusen huono paikka. Saatiin eka torni. Ja tää musketti on saanut Hog Rider seuraavaksi lähtee. Hog Rider! Ei Pekka tule. Mä jäädytä se. Ei jäädytä, se oli kyllä virhe. Se tekee kyllä niin paljon damagea. Se sai se. Hog Rider sai ihan hyvin damagea. Tykki toho. Toi oli hyvä paikka. Ei ollut hyvä paikka lähellekään. Ei toikaan ollut hyvä. Seuraavaksi lähtee. Haluaisin Hog Riderin ja tyki. Mä laitan Pekan puolustukseen. Mä en oo ikinä varma. Tai oma joskus Pekka. Nyt lähtee Hog Riderin yksin läpi. Hog Rider! Vitsi, se on kyllä tehnyt aika paljon damagea. Mulla ei kyllä mitään oikein. Näis mun pleikkasamma. Nyt tee jotain tykki. Vähän enemmän toivois tehdä kyllä. Nyt lähtee 2 hiiden yksin läpi. Mä en oo pitkä aikana lähtenyt noin paljon damagea kuin kenenkään tekevä. Otetaan noin puolustukseen. 2 eliksiri. Pitäis puolustaakin kyllä. Mut ei puolusteta nyt. Ei pysty. Noi toho. Tee sinne musketti. Sitten toi vielä hyökkäykseen. Siis Hog Rider, en mä muista enää näiden nimiä melkein. Hog Rider. Nuolet. Ei nyt. Yes, sain. Ei ollut lähellekään. Hihihiha. Joo siis. Hei, kato, tästäkin tuli boksi. Noniin, 2 pommitorni. Hei, onks täälläkin boksi? Nyt on kyllä paljon bokseja tullut. 2. Tuu vähintään 4. Ei tullut 4, mut 3. Lepakoita 60. Ootapas. Saanko mä tällä? Kuinka paljon mä saan, jos mä päivitän tää kaikki lepakot? En paljon.
Nyt tää on vikapäivä. Ei, on vika. Tolleen en mä paljon saanut. No joo, ei onks täällä vielä boksi? On! Mitä? Mä oon päättämässä tätä videoa ja täällä tulee vaan lisää bokseja. Joo. Tää video on tässä. Joo, siis joku varmaan huomasi, että tässä videossa ei ollut melkein yhtään editointia. Ja tää video on joku puoli vuotta sitten tehty. Ja joo, en ole oikein kerennyt editoida. Mulla on myös yksi toinenkin video tulossa. Tai oikeastaan 2. Niistä mä en vielä kerro. Ne tulee silloin kun ne tulee. Nähdään joskus toisten ja se on moro.